aikana 16 kertaa oli aloittamassa peliä ulkokentällä ja nimenomaan tuolla kakkoskopparina Kouvolan vuosi. Mutta on kyllä hieno lyönti. Taitava, ja siinä Nurmio kiertää Kunnarin, jos menee lumivallin taakse, ja meneehän se. Ja näin Nurmio kiertää kunniaa ja siirtää IPV 2-0 johtoon. Erinomainen lyönti. Toinen lyöjä neljännessä vuoroparissa. Ja näin Nurmio paukuttaa pitkästä aikaa Kunnarin. Viime kausi meni Kouvolassa ilman kunniaa juoksuja. Ja täydellinen pystymaalla lyönti tuonne kakkospesän taakse. Todella upea. Siinä ei ollut oikeastaan kenellekään mitään sanomista. Ja kun se menee tuonne lumivallin taakse tai kesäolosuhteessa tuohon pajupusikkoon, niin se on aina Kunnari. Tukit ja tukkipultain. Siellä tuulettaa. Kaikki helposti ja vaivatta. Hyvä, pallon veikko. Vai tuulettaako? Siellähän pelataan. Pidetään tekninen aika lisää. Joo, jotkut seurat siellä oli kyllä varsin rauhassa oli kaverit. Mutta nyt tietenkin sitten, että kärkietenijä on tuolla kolmosella, niin katsotaan nyt, että jos tässä vuorossa tulisi vähän järkevämpää pelutusta ja pystyttäisiin saada Dahlströmissä tilanne tässä näin. Niin on nyt ainakin hyöty.